Moikka kaikille. Mä tuun nyt kertomaan vähän tuosta maanantain kehityspiirin tapahtumista. Meni siis tosi pitkään ennen kuin mun henkioppaat kerto, että mitä tulevan pitää. Ryhmä oli jo alkanut ja mä sanoin siinä alussa, kun käytiin vähän, että ketä on paikalla ja näin, niin sanoin, että ei ole mitään käryä, että mitä vielä tänään tapahtuu. Että tuli kyllä vähän niin kuin puskista myös mulle. Paikalla oli siis, siinä kun ruvettiin meditoimaan, niin tuli 4 vainajahenkeä. Ja heillä oli enemmän tai vähemmän asiaa. Ja tää oli tosi makeeta, kun mä otin itse sit kynä ja paperin käteen. Ja ryhmäläiset lähti sitten niin kuin saamaan, niin kuin yksi sai nimeä, yksi sai tuntomerkkejä, yksi vaikka kuolintapaa. Et se oli vähän kuin, niin kuin hajallaan oleva palapeli ja jokainen toi sen oman panoksen ja sitten se meni kasaan. Mutta aloitetaan ensimmäisestä ja tää oli siis mies, nimi oli Mikko. Ja tuntomerkeiksi hän halusi painottaa nimenomaan, että oli isokokoinen pyöreä nenä ja hänellä oli lippalakki, hän oli hoikka ja pitkä ja oli kuperosa iho. Ja mulle tuli sitten, niin kuin, että hän halusi välittää äidilleen viestin, että anna anteeksi, oli liian paha olla, en halunnut kenellekään mitään pahaa. Ja hänen kuolemaan liittyy päihteet ja itsemurha, että hän hyppäsi junan alle. Ja hänet ohjattiin valoon erään ryhmäläisen toimesta. Ja nyt hän on siellä puhdistumassa ja hänellä on kaikki hyvin. Seuraava vainajahenki oli nimeltä Pirjo. Hänellä oli vaaleat pitkät hiukset, vaalea takki ja housut ja pitkät silmäripset. Ja nyt kun mä katsoin noita aikaisempia muistiinpanoja, niin tämän Pirjon kohdalla niin oli ainut milloin kuolin syy, niin ei ollut vaan niin yhdistetty kaikesta mitä, kun nämä tuli kaikki vähän niin samaa aikaa antaa niitä, että piti vähän vetää niin piuhat yhteen. Ja ainut mikä niin jäi kysymysmerkiksi niin paikasta, niin oli metsä, joki ja nuotio, ja se oli tiheä kuusi metsä. Ja Pirjolla ei ollut mitään niin kuin, viestiä. Et hänen kuolemaan ei ilmeisesti liity mitään tapaturmaa. Et se oli niin kuin, mitä ikinä onkaan tapahtunut, niin se oli niin kuin, luonnollista. Ja tässä niin kuin Pirjosta ei oikeastaan, hän ei hirveästi antanut mitään, mutta hänellä vaikutti olevan niin kuin rauha ja kaikki hyvin jo ennen kuin hänet ohjattiin sitten valoon. Ja nyt hänellä siis on kaikki hyvin siellä valossa. Ja sitten tuli tämmöinen kuin Timo. Ja Timolla ei ollut tuntomerkkejä millään tavalla, mutta hän halusi sanoa, että en olisi halunnut vielä lähteä, kaikki hyvin. On rauha, ei hätää. Älkää kokeko syyllisyyttä. Ja kaikki on niin kuin tapahtunut yllättäen. Että hän on niin kuin tuli jollekin ryhmäläiselle tuli tunne, että hän olisi niin kuin ollut sukeltaja ja hän on hukkunut niin kuin siinä ilmeisesti töitään tehdessä tai harrastuksia tai mutta sukeltajana. Ja hänet ohjattiin myös valoon puhdistumaan ja nyt on kaikki hyvin hänelläkin. Ja sitten viimeisenä on Ulla. Ja tähän yhdelle ryhmäläiselle piirtyi semmoinen vanha valokuva, missä on auto, keltainen Datsun 100A. Ja siinä istuu niin kuin nainen etupenkillä, ovi auki ja reilu 20-vuotias. Maantien väriset paksut olkapäiden yli ulottuvat hiukset, otsahiukset, hoikka. Hymyilee onnellinen ilme kasvoilla. Siinä on niin kuin se kuskin puoleinen ovi auki.
vihreää luomiväriä, ruskeat vakosomettihousut, tiukat. Ja kuvassa on kesä ja se on vanha värivalokuva 70-luvulta. Ja tämän valokuvan, niin kun kuuli sitä kuvailua, niin siinä kohti mä kuulin auton jarrutusäänet. Ja kaksi ryhmäläistä kuuli, tai niin kun sai sanan hirvi. Eli tässä on hirvikolari ollut kyseessä. Ja hänelle ei ole mitään viestiä sanottavana, koska se oli niin selkeä se kuolinsyy, että tavallaan omaisille ei ole jäänyt mitään epäselväksi. Mutta hänellä on nyt kaikki hyvin ja hänet on ohjattu valoon parantumaan. Ja tässä oli niin kuin nämä ryhmään tulleet vainajat. Mutta sitten se oli hauska, kun mä eilen yritin kuvata videoa, niin mun puhelin niin kuin tilttasi kaksi kertaa sen kuvaukseen. Ja mä mietin, että mikä homma, että miksi en saa kuvata, kunnes eilen mulle tuli yksi mentoroitava tänne mun liiketilaan, ja hän rupesi sitten, niin kun se tilanne meni siihen, että hänen piti ohjata valoon. Ja täällä on tällainen aurinkolasit, kaulakoru, kultainen sydänriipus. Sitten hänellä oli valkoinen pusero kautta mustat housut. Siniset silmät, mustat kiharat hiukset, nuori nainen, niin kuin tämmöinen 45-vuotias. Ja hän pyysi äidiltä anteeksi pahoja sanoja, että hän katui niitä. Ja ton on ollut leipuri. Ja sitten hänellä oli rannekello ja punaista kynsilakkaa varpaissa. Ja hän kuoli auto-onnettomuudessa, että menehtyi syksyllä 22, vesiliirto aiheutti tämän onnettomuuden. Että hän oli menossa mökille ja hänellä oli kiire ja se oli vahinko ja puhdas onnettomuus. Ja hän kokee syyllisyyttä tästä kolarista, varmaan niin kuin tämän kiireen takia. Ja sitten kun hänelle sanottiin, että ihan turhaan, että siihen syyllisyyteen ei ole mitään aihetta, niin hän alkoi hymyilee. Ja hänen auto oli punainen Volvo. Ja hänellä on kaksi lasta, tyttö ja poika. Ja ne on 4- ja 6-vuotiaat ja ne on elossa. Ja hän niin kuin just tämä, että niinku äidille halusi välittää tämän anteeksi pyynnön ja niinku, että katuu pahoja sanoja ilmeisesti, mitä on tapahtunut ennen onnettomuutta. Ja hän hirveästi pelkäsi mennä valoon, koska niinku, ei tiennyt, mitä siellä on. Mutta tämä kyseinen mentoroitava, hänen nimi on Marianne, niin hän piti kädestä kiinni ja ohjasi valoon, ja siinä kohti ruvettiin aistia tämä vainajan niin kuin pelko, niin siinä kohti mä aistin arkkienkeli Mikaelin paikalla, ja mä sanoin sitten hänelle, että hän niin kuin on suojeltu ja Mikael auttaa hänet myös sinne valoon. Ja hän sanoi myös nimen Ritva. Ja ilmeisesti tämä Ritva on hänen äiti. Niin toivotaan, että viesti tavoittaisi tämän äidin ja äiti saisi myös mielen rauhan tämän kanavoinnin myötä. Ja mä oon jotenkin tosi ylpeä, mitä niin kun moni, ketä on noissa ryhmissä,
noissa henkisen hyvinvoinnin kehityspiireissä, niin miten niin kuin ihan pienellä osallistumismäärällä pystyy rupea kanavoimaan asioita, mihin ei ole ennen pystynyt. Ensinnäkin ryhmäenergia tekee jo tosi paljon, mutta myös se, että niitä ryhmien pääpointti on se, että jokainen löytää sen oman sisäisen valon, sen elämän tarkoituksen ja sen, niin kuin, että se henkisyys ja hyvinvointi ja hyvä olo ei tule ulkopuolelta, vaan se tulee meidän jokaisen itsemme sisältä. Ja mä haluan nimenomaan niin kuin mentoroida siihen, että jokainen löytää sen niin kuin oman voimansa ja niin kuin rupeaa käyttää sitä ja rupeaa ymmärtämään sitä. Ja välillä sitten noissa ryhmissä tulee sit tilanteita, että mä oon silleen, että siistiä, että noinkin voi tehdä, niin kuin, että siellä vähän niin kuin välillä myös niin kuin itsekin oivaltaa eri tavalla asioita. Ja niin kuin se mun tyyli ei ole semmoinen, että mä opettamalla opettaisin, vaan mä annan työkaluja siihen, miten sä itse avaat itsesi ja löydät itsestäsi ne asiat. Niin nämä on mielettömiä. Et esimerkiksi tämä, joka kuvaili sen valokuvan siitä, niin hän on käynyt 2 kertaa ryhmässä ja niin kuin rupesi kanavoimaan ja ei ole koskaan ennen tehnyt sitä. Ja nämä on mielettömiä juttuja ja mä oon niin kiitollinen. Kiitollinen siitä, että mä saan tehdä tätä ja se on niin upeeta nähdä siis, kun muut puhkee siihen kukkaan, avautuu ja se, miten näkee, kun joku niin kuin voimaantuu siitä, mitä kokee ja aistii ja alkaa ymmärtää itseensä, niin se on, mä jotenkin koen, että on etuoikeutettu, että saan nimenomaan olla sitä katsomassa vierestä. Ja ja siis se, että niin kun on se mieletön, että on niin mieletön tuki ja turva tuolta verhon takaa, että niin kun, mitä vaan voi tapahtua. Ja se, että kun mä menen niin vahvasti sen ohjauksen kuljetuksessa, niin mä en voi koskaan sanoa, että hei, ensi ryhmässä meillä on sit se ja se, koska mä en tiedä. Välillä se tulee pari päivää aikaisemmin, välillä puolta tuntia aikaisemmin ja välillä se tulee siinä ryhmän aikana, että nyt tilanne menee tähän. Ja kaikki menee just niin kuin pitää. Ja se on ihan mieletöntä. Ja mä toivon, että ne, kenelle nämä viestit on tarkoitettu, niin ne tavoittaisi just ne oikeat henkilöt. Meni siihen sitten päivä, kuukausi, vuosi. 10 vuotta, niin mä tiedän, että ne löytää kyllä oikean ihmisen luokse, koska se on tarkoitettu niin. Ja esimerkiksi just tää Mariannen kanavoima juttu, niin mä kysyin tältä vainajalta, että saanko minä tehdä videon, koska Marianne ei itse ole vielä niin kuin mitenkään someen tee mitään tämmösiä juttuja. Niin kun mä kysyin, että saanko tehdä videon tästä, niin kuulemma toivokin sitä, että niin kun tehdään. Niin kiitän jokaista näitä henkeä, ketkä tuli tähän tilaa silloin nimenomaan pyytämään just meiltä avun. Niin kiitos, kiitos, kiitos. Ja kaikkea hyvää teille ja löytäkää oma voimanne. Ja jos te ette ymmärrä omaa voimaa tai osaa etsiä sitä niin, tai löytää, ymmärtää tai mitä vaan, niin etsikää teille joku mentor. Ja tutkikaa vähän niin kuin, että se just se mentor olisi semmoinen, jonka kanssa sulla kolahtaa. Ja niin kun jokaiselle mentorilla on oma tyyli tehdä, niin kaikki ei voi miellyttää kaikkea, eikä pidäkään.
Ja mä uskon, että just jokainen löytää sen oman oikeen, kenen kanssa haluaa työskennellä ja toimii. Niin. Löytäkää itsenne ja kaikki löytyy täältä, kaikki vastaus löytyy sun sisältä. Se vaatii sitä, että työstätte omia traumoja, kohtaatte pelkoja ja hiljennytte, kuuntelette, mitä minä haluan, mitä mä tarvitsen. Niin se on avain kaikkeen. Nyt ei muuta kuin nähdään ensi videolla ja muistakaa rakastaa. Moi moi!